Joo, siinä on vähän sitten hyhmää, joo, kyllä, tämä on niitä kevään riemuja, tämmösiä se on, joo, oikeastaan kun kahtoo tuota koivuakin tuossa tien toisella puolella, ihan niin kuin siinä olisi jo vihreätä, tuolla ylälatvuissa. Joo. Samoin tuolla koulun nurkalla oleva koivu, niin ihan selvästi viertää. Joo. Ne ajeli tommosen lakaisukoneen tuohon nurkalle. Ne vielä remonttireiskat rupeaa tekemään töitä. Ne voi repiä nuo parvekkeen pellit pois kaikki. Joo, on se kyllä erikoista, kun sinne tänne on ihan tämän vuoden puolella jo lasittaneet noita parvekkeilasia. Sitten nuo pellit revitään kuitenkin. No, eri firma, joka tekee kaikki. Tai minä tämän pelkkää oletusta. Joo, otetaanpas tuota seuraava otos tähän näitä päiväkirjan merkintöjä. Joo. Sitten alkoikin kolina kuulumaan. Tuli iso aurakone, joka pyyhkäsi enemmät sohjat. Tai enemmät ja enemmät, kyllä niitä jäi ihan reippaasti vielä. Ja jälki on nyt sitten tämmöistä. Joo, enemmät sohjat ajoi pois. Kyllä. Joo, kyllä ne on ovelia nuo naakatkin, kun niitä hirveä parvi lenti, niin meni ohite, ei ne jäänyt tähän pyörimään niin kuin ennen muinoin. Nyt kun olisi ollut kamera valmiina latingissa, niin ei, sitä mentiin vaan ohite tuolta turvitalojen takaa hiipimällä. Kyllä ne on ovelia, on ne, siis kerta kaikkiaan.
Nyt minä lähden hakemaan viilipurkin ja pari kolme mustikkata sinne sekkaan, niin iltapalaksi. Pistetään poikki tämä sitten tuossa pikimmiten. Joo. Alkaa ilta hämärtyä. Joo, pistetään poikki, niin päästään tästäkin rauhaan sitten joo. No niin, näkemiin.